tässä on meidän alkukämppä. Sitten kävi semmonen juttu, että servulakas. Ihan nice. Sörpäs nyt kinkkuun jotain kanssa. Kinkku. Vastaan. Meni hilliseksi poika. Noin mä oon varmaan se tyttö. Tää on ihana kanafarmi. Muutama kananmuna taas. Juupi kansalle. Tää giguli vähän juupi kansalle. Ups. Boobs. Hei kissi. Tämähän se kinkku onkin. Pop! Hui! Kuole. Miksi sä et kuollut, kinkku? Täällä on kinkkukämppä. Tämmönen aika perus tämmönen DJ-paikka täällä, kun on bileet täällä unchi. Oh yeah, aha. Joo. Sitä on sänkypaikka sille. Sitten tuolta pientä eläinfarmia. Huppas nyt jotain, kinkku. Sun naksuttelut kuuluu sieltä. Et saa naksutella yksin siellä. En tykkää siitä. Tässä on lehmä ja lammasfarmi, sokeriviljaa, sitten normiviljaa, nyt mä talloin yhden. Ihan sama. Tässä on tätä nyt onkaan vesimelonia, pumpkinia ja perunaa ja nyt mä talloin, porkkanaa ja nyt mä talloin porkkanakin ja perunaa. Sitten täällä on jossain meidän kaivaukset täällä. Just here. Kinkku, voisit puhua nyt vähän. Tääkin on kanaa. Ei uskalla. Puhuit jo. Hihi. Täällä on kanoja. Täällä on mun kaivaukset. Satku tonne vielä jonnekin pitkälle. Jonnekin sinne. Onko se patu muutenkin vieläkin se glitchi siellä talolla? Joo. Ärsyttävää. Joo. Joo. Onko sun äiti siellä? Jop. Nyt se pääsi videolle. Jop. Laitetaan vähän äänenmurrosta sille. Tää on kyllä pikkasen ärsyttävä tää glitchi tää kämpällä. Mutta timanttikamat säilyy. Sitten täällä on Nether-portaali ja sitten siellä Eikö sun pitäisi esitellä kaikille, että mitä siellä kävi? Missä? Kämpällä. Kertalolla. No, mä esittelin jo sen. Niin, mutta mitä siellä niinku kävi? Sun pitäisi kertoa kaikille. No ei siinä mitään ihmeellistä. Servu kaatoi sitten. Se servu valitti jotain, sitten ei päästy hetkeen sinne ja sitten kävi kaikkea jännää ja sitten kamat meni satsaiseksi ja sitten tämmöstä. Ei, kun siellä tuli joku semmonen ihme, että se palautui niinku siihen, ennen kuin me oltiin rakennettu sitä taloa, niin se palautui siihen. No vaikka silleenkin sitten. Ne, patu. Täällä on mun seksikäs kämppä. Videota, sun pitää ryhdistäytyä. En ryhdistäydy. Mä haluan istun penkillä. Haloo Helsinki. Täällä on ihana
kämppä. Hyi. Ettei tän ihmeisempää tällä kertaa, että sitten joku päivä taas lisää videoa. Sanopas nytkin ku heippa. Kiku sanoi heippa. Joo, heippa.